Let's go my buddy! Taas meitsi matkaa Isomeren taakse lätkähommia totta kai. Mä oon aiemmin päässyt käymään Chicagossa ja Torontossa kattoo NR-matsia, mut nyt suunnaksi otetaan Montreal, Bell Center sekä Bowery tuotekehityskeskus. Meitsi pääsi semmoselle rundille, mihin ei pääse kuin NR-jätkät ja muutenkin toi kaupunki kohteli erittäin hyvin. Ja hei, jos sä tykkäät mun sisällöstä, klikkaa tilaus päälle. Let's go! Pitkä matka tultu, ollaan jääkiekon synnyyn paikassa, Bauerin tuotekehitystehtaalla. Tää nyt ei oo ehkä, täällä jääkiekko on syntynyt, mutta tää syntyy kaikki Bauerin kamat, mitä meitsikin käyttää. Pitkä matka tultu, eilen tultiin vuorokausi, matkustettiin Suomesta ja nyt ollaan täällä. Tää on siis showroom, missä me ollaan, eli kaikki Bauerin uudet kamat, mitkä on jo siis julkaistu, ne on täällä hyllyssä, näet me saadaan kuvaa. Äsken me käytiin Donaldin ja Matthewn kanssa. Siis tää on niin hauskaa, että mähän oon koko ajan näin kuistellut, kun täällä puhutaan englantia. Mutta mä koitan tässä pysyä ja Linde ja Jukka vähän tulkkaa, koitan pysyä messissä. Äsken oltiin toimistoissa siellä ja noissa suunnitteluhuoneissa ja noissa laboratorioissa, missä suunnitellaan kamoja. Täällä suunnitellaan kaikki Bauer-kamat, millä NR-pelaajat pelaa, millä Matinkylän jäähallisjunnut pelaa. Eli täältä se kaikki niinku syntyy, ne mailat, mitkä meillekin tulee Suomeen. Ja kamat ja kypärät ja kaikki, joten siis tää on tosi pyhä paikka. Samalta se on jotain mystistä ja jotain niinku... Mäkin on sen verran kova lätkäfani, kun mä tuun tänne ja mä näen, että tuolla on jotain mailoja, missä on sellaisia värejä, mitä mä en ole ikin nähnyt Nexuksen mailassa, mitä me ei saada kuvaa, mitkä on tyyliä, mitä ei ikin julkaistu tai tullaan julkaisemaan, niin siinä on jotain sairasta. Ja tähän se kaikki tapahtuu. Täällä on metsin salikamaa. Mähän en siis vedä salin millään lihapäitten merkeillä. Mä rokkaan aina Bauberia, kun mennään Maxinkaan töölökymille. Ja täällä on kaikkia lifestyle-kamaa, mitä metsi rokkaa. Bauberia on muutenkin, nää on niinku... Mä oon Bauberin käyttänyt vuosi, mutta viime vuosina nää on lähtenyt ihan leveleillä nää kaikki lifestyle-kamaa. Vitsi on hassun näköisiä, kun en vielä niinku vaporeet tai mitään niinku Ei oo mitään malleja lyöty noin. Nää on siis mailoja, mitkä tulee markkinoille about 2 vuoden päästä. Niissä on grafiikoita, niitä testataan, ylipäätään niitä niinku testaillaan, että miten hyvin ne vois tulevaisuudessa toimia. Joten mahdollisesti noissa tulee tulevaisuuden mailoja. Tässä on siis luistin hylly, ja miettikää sitä, että tässä niin kun, tässä on tehdään yksi luistin malli vaikka. Se tarkoittaa sitä, että siitä tehdään niin koko ajan uusia versioita, ja yhdellä versiolla on pelattu kautta testattu, mitä se ikin tehdäänkään, niin 100 tuntia. Ja täällä on näitä versioita, tääkin niin hylly täynnä. Ja tässä on siis jostain Vaporin luistimesta joku malli, ja nämä kaikki siis säilytään. Ja jos siinä luistimessa tulee jossain vaiheessa joku, että se ei ole hyvä tai siinä tulee jotain ongelmia, niin sen takia täällä on näitä malleja näin paljon. Ja vanhoja versioita voidaan mennä taaksepäin ja katsoa, että miten silloin on tehty tai mitkä asetukset siinä mallissa niin kuin aikaisemmin on ollut. Ja kaikki palautteet tulee totta kai niin kuin pelaajilta. Ei, vaikka nämä jätkät on bosseja täällä tehtaalla, niin kuitenkin pitää muistaa, että lätkäpelaajat on ne, ketkä osaa sanoa, että onko se hyvä vai ei. 10 vuotta sitten Bauer teki tämmösen niin kun, siis tää näyttää puoli koomiselta, mutta siis niin kun super niin kun kevyen luistimen. Tää pohja, mikä tässä on sama kuin Meitsin Harbor Light melkein valkoisissa luistimissa. Tää on 10 vuotta sitten, se on tavallaan niin kun kehitetty. Ja Jukka kertoi tossa just, että jos niin kun tavallaan 10 vuotta sitten Bauer niin kun puski äärimmilleen teknologian rajoja ja teki niin kevyen luistimen kuin vaan mitenkään on mahdollista, että tässä on tulos. Ja tää Odin kenkä, mikä tässä on esimerkiksi Meitsin Harbor Light luistimessa. Elikkä siis nytte se ollaan saatu niinku markkinoille superkevyenä kenkänä. Ja tää on hyvä esimerkki siitä, että mitä meinaa, kun se prosessi on pitkä. Eli 10 vuotta sit ollaan jotain niinku testattu ja kehitetty ja viety äärimmillä ja nyt siitä saadaan vasta jotain niinku tuloksia. Eli nyt ollaan salissa, missä tehdään kaikki NR- ja liigapelaajien custom-luistimet. Eli kun joku ammattipelaaja oikeesti haluaa custom-luistimet, niin ne tehdään täällä. Tää on se mesta, missä testataan, että kypärät on mahdollisimman turvallisia kestäviä. Tää on tärkeä homma, koska kaikki teetään aivotärähdykset, niin tää on oikeesti tosi tärkeä, koska nyt katsotaan se, että tiedät sä, että jengi selvii hengistua kentällä. So we can see here the graph, so which impact that the helmet just received. Ja Bauer tekee myös niin kuin ihan kaikenlaisille jaloille luistimia. Esimerkiksi ollaan skidillä, jos saattaa olla jalka jotenkin epämuodostunut tai erilainen tai muuta, niin myös siihen voidaan tehdä siis kustomoidut luistimet. Eli jos jalas on erilaisia kohtia tai muotoja, niin kaikille pystyy tekemään. Matthew siis tsekkasi mun pään, otti kaikki mitat, mä pidin silmiä kiinni. Ja tuolla pädillä se niin kuin kuvasi meitsin pään, ja nyt me klikkailtiin tonne kaikki tiedot. Ja niin kuin Matthew kysyi ennen tätä, mutta tykkääks mä kevyestä vai tykkääks mä niin kuin turvallisesta kypärästä enemmän. Mä sanoin, että totta kai kevyestä, koska mä pelaan kaljaliigaa, niin ei se ole mitään väliä. Mä pidän remmiä löysän. Niin nyt on kustomoitu kypärä tehty ja se tulee varmaan Suomeen viikon päästä ilmeisesti. Tuskin se tuot automaattisesti niin kuin tunnin sisällä tulee. Nyt tehdään se meitsille, mitä tehdään kaikille Pate Keenille tai mulle supertähdille, kun ne tulee tänne käymään. Eli tehdään kustomoidut luistimet. Sit mittaillaan. Here we go. So now we have your size, so we have
all your info, so these are gonna allow us to make sure that we do the perfect skate for you. Mä oon ihan sairasta, koska siis mähän niin kun haluaisin olla jääkiekkoilija, mä edelleen mun toisessa elämässä on jääkiekkoilija. Tos kun mä saan niin kun toivoa maailman isommat ammattilaiset, että millaisen läpän mä haluan, niin mä sanoin just, että mä haluan, niin kun, että etuleppä. Mä sanoin, että mä etuleppä pitää olla mahdollisimman kapea. Se pitää olla niin kun, tavallaan mahdollisimman easy. Sitten tuossa noit läppiä, mä en tiedä, että niitä on paljon, mutta niitähän on tosi joku 30. Jos sä haluat niin kun, vaikka tosi paksun läpän, jos sä oot vaikka pakki, mikä blokkaa laukauksia, niin sä voit ottaa tosi paksun läpän ja sen sisään voidaan sen läpän alle vielä ommella lisää läppää tavallaan, jos sulla tulee etupuolelle laukaus ja sulla ei ole siinä mitään muuta suojaa, niin se niin kun, tiedät sä, tosi paljon jeesaa siihen, että sua satuu niin paljon. Me ollaan tällä hetkellä jääkiekon synnyin kaupungissa ja maassa. Sen maailman parhaan lätkävaruste valmistajan kehitystestaan sisäisessä kammiossa, mihin ketkään muut kuin NR-pelaajat tai nämä Bauerin työntekijät ei pääse. Niin ottakaa tai jättäkää. Ei ota sinnekaan tätä Imatran pelimatkaa 2007 uskottu, kun manattiin sitä, että joutui pelaa puumailua läpi. Coachi antanut peliaikaa. Ei anna vieläkään coachin peliaikaa, mutta elämä antaa jotain muuta. Ehkä sairaan kokemus hetkeen aikaa Bauerin tuotekehitystehdas. Iso kiitos, että pääs oikeesti käymään. Tää, niinku, tää jää kyllä mieleen. En olisi junnon uskonut, että pääsee tänne tsiikaan, mitä kamoja tulevaisuudessa tehdään. Mut nyt backii hotellille ja kohti ilta. Pelipäivä aamiainen. Tää on suoraan kuin elokuvista. Vähän tota, aika harva vedä makea, mutta nyt lähtee. Siitä vähän tota, englantilainen aamupala. On papuja, on kaikkea, perinteinen. Ja heti eka asia, mitä näen, kun tuun aamupalan, niin on Montreal Canadiensin pelipaita. Kävin kysyä, mikä meininki, ja sanoin, että mennään isosti illan matsiin. Niin tää on sitä urheilukulttuuria, jos joku. No niin, Ville Niemistä lähdetään. Käsi puntti. Linde. Ennen pumppia se näyttää tältä. Jukka tekee tuo vatsalihaksi, se laittaa kasipäkin kuntoon. Aika hienot näkymät. Kattohuoneistossa oli 15 kerros, kauheat näkymät. Tässä on aika kiva pyöräillä. Tossa vähän pyöräilee ja kattelee tonne. Tuo näkyy vuoret taustalla ja korkea lolla. Pieni hauspumppi, ei se enempää tarvii ennen saunaa. Ylivoimaiset siisteen sali, missä mä oon käynyt. Monin paljon kiinnostaa hotelleiden salit ja tää on ihan next level. Jos on aina tällaisia, niin vois käydä enemmänkin. Se on salin jälkeen vielä tota pikku uiminen ja aika hyvät näkymät tästä. Tästä näkyy koko Montreal niin kuin tota, tän allasosaston ikkunasta. Hyppäsin pommiin jotenkin silleen. Osu tää, niin kun mä en tiedä mikä luuta se tää. Toi osu ihan täysin tuohon pohjaan tai joku 0,6 syvä. Mä kyllä rakastan vaan kylpylöitä ja vettä. Tekee kyllä hyvää. Eilen lennettiin koko päivä. Kroppa vieläkin ihan jumissa. Toi on hauksien kääntö tekijä hyvää, mutta suoraan tässä voisi kyllä melkein niin vaan vetää kunnon hikitreeni. Aika harvoissa hotelleissa yleensä Kanadassa, no mä oon nyt toista kertaa Kanadassa, on sauna, mutta mitä mä oon kuullut, niin tosi harvoissa sauna on. Kerran kun oltiin tota aikaisemmin Kanadassa Torontossa, niin siellä oli sauna. Ja se oli semmonen, niin että sinnekään sanon, niin kun, tai siellä ei ollut kiviä siellä kiukassa. Ja niin ei ole näissäkään. Täällä on siis kaksi tämmöstä mötikkää ja siellä ei ole sisällä mitään. Täällä pitää istua joku tunti oikeasti suomalaiselle, että tulee edes vähän kuuma. Mut jos tulette Kanadaan tai Jenkkeihin, niin muistakaa, että saunat jos sauna ja ne on vaan lämpöhuoneet. Mut ihan puuta täällä on seinillä. Hirveä luvisainen äijät tossa, mä tässä. Se on about minuuttia päästään tsiikaa 3 vuoden tauon jälkeen, miltä näyttää NR-halli. Nyt ollaan aika lähellä. Hallille saavuttu sisään, se mikä kaikki sairaat tässä on, siis täällähän on ihan siis niin kuin kaikkea viidettä joka puolelle. Perret ottaa kuvia, on loosteja sun muuta. Siisteen se, että kun just tulin sisään tosta, niin tossa löytyy ekana siis niinku B-centerin tommonen niinku muistoseinä siitä, että hienoimmista tapahtumista, mitä on tapahtunut hallissa. Ja siinä olisi kaksi kuvaa Saku Koivusta. Siellä oli laulajia, UFC-ottelijoita, mutta siellä oli kaksi kuvaa Montreal Canadiens Saku Koivu. Toinen, kun Saku Koivu palasi syövän jälkeen, ja toinen joku tämmönen hieno comeback-peli, missä Saku Koivu on tehnyt maaleja tai muuta. Se kertoo siitä, minkä mä just sanoin jätkille äsken tossa, kun tultiin sisään, että sä tajut aina sen suomalaispelaajien merkityksen vasta silloin, kun sä tulet NR-peliin tai NR-halliin tänne maailmalle ja pääset fiilistelemaan sen, miten kovin äijinen suomalaiset on, jotka on tullut tänne Kanadaan tai Jenkkeihin pelaa hokia. Se on sairas. Nyt mennään viralliseen funnyshoppiin, mihin on siis niin kuin tällä hetkellä jono. Se kertoo jotain, että funnyshoppi on oikeasti hallin sisällä näin iso jono. Mä oon siis ihan tällä hetkellä tämän Montreal-kaupan uhri. Mun lähti tää ihan homma täysin lapasen. On lippistä jo on kaiken näköistä ja kotku mä pääsen tän laittaa päälle, niin tää on kovin. Mä ostin tämmösen räppikorun, tiettäkö, missä on toi iso Montrealin logo. Okei, tulkaa kysyä mitä vaan, kuka vaan, mitä vaan. Kuka on kingi? Kuka on kingi? Live DJ soittaa!
Kenellä on chaini kaulas? 20 000 ihmistä. Kattokaa! Joo! Alkutraileri video menee näytölle. Mut siis tää penkki tärisee ja mun menee tietysti niinku kylmiin väreihin. Tää on siis... Tää on ihan sairas. Tää halutaan tehdä tää niin nätisti. Kotijoukkueemme! Let's go! Mamma! Yhteen yhteen! Hei! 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 Eka erä takana. Yksi mihin menee oikeesti ihan sikapallo tossa aikaa, tai niinku, mitä ihmettelee vaan tossa itsekseen hiljaa, on se, miten hyvin noi äijät on pelaa, miten hyvin noi syötöt oikeesti napsuu lapoihin. Siis, aika paljon meillä on harrastajia, kaljapelaajia, eurooppalaisia ammattilaisia, mutta kun sä pelaa tännärissä, niin sä oot maailman paras. Niin se vaan on, ja täällä sen näkee konkreettisesti. Nyt on funny moment hetki, täällä on Jippy, jolla mä pelaan aina NRissä. Niinku tota, mikä tää on, jotain siis tätä 3v3 pelimuotoa. You is my favorite NHL mascot, I am from Finland, amazing feeling. I am play you, NHL, oh my god. Yippee, wuuu! Hei. Nattoja, pizzaa, kattokaa. Matsi ees voinut kuvitella. 10 maalia kotihengi voittaa. Loppuun myyty halli. Tunnelma jäänyt. Matsi on takana. Ihmiset lähtee täältä himaa. Käytiin alakerrassa heittää Jepulle vielä femmat pelin jälkeen. Ja jos teillä on joskus mahdollisuus, niin tulkaa kattoo NRI. Tää oli nyt mun 4. kerta, kun mä olin kattoo NRI. Ja yhtä sarjasetti kuin milloin tahansa aikaisemmin. Tää on niinku semmonen viihdekoneisto, mikä täällä yllää, ettei mitään järkeä. Kiitos paljon Bauerauki Finland. Kiitos kaikille. Tilaa kanava alhaalta. Me jatketaan jonne. Se on moi. I know what you need, I would bleed for you, but you're taking some-